Recording in progress. Joo. Oikein mukavaa tiistain iltaa vaan teille kaikille katselijoille. Tiistai-iltana olen siis tätä videota työstellyt ja jälleen, ja niin kuin viime vuodenkin puolella, niin myöskin tämän vuoden puolella laitan tulemaan käytäntöön mulle tuleita videon aiheen ehdotuksia, ja jälleen kerran Viltsumän on oikein mainion idean mulle ehdottanut tuossa 10 päivää sitten, että olisiko videota, jos Kiina hajuaa kommunismista ja muuttuu Kiinan federaatioksi, ja tuolloin sanoin päivän myöhemmin, että tuossapa riittää tutkittavaa, koitan kehitellä asiaa jossain vaiheessa. Ja asiaa aloin todellakin tutkimaan, koska kuten tästä Wikipedia-artikkelista nähdään, niin Kiina on hyvin suuri maa, hyvin, hyvin monella tavalla, maailman väkirikkain sellainen, ja näin päin pois. Ja kuten tässä sanotaan hyvin tässä, kun puhutaan tietenkin tästä kommunismin, tai ainakin nimellisesti kommunistisesta Kiinasta, niin sanotaan, että kommunismin alkuaikoina Kiinassa oli suuria vainoja ja nälänhätiä, mutta vuodesta 1978 vähitellen tehdyn talouden liberalisoinnin seurauksena Kiina on onnistunut nousemaan ostovoimalla mitattuna maailman suurimmaksi taloudeksi. Kiina on ollut jo 35 vuoden ajan yksi maailman nopeimmin kasvavista talouksista. Länsimaissa Kiina on tullut tunnetuksi halvan työvoiman maana, jonka seurauksena on alettu puhua niin sanotusta Kiina-ilmiöstä. Tosin Kiinan palkkatason kohoamisen myötä Kiina-ilmiö on jakautunut koskemaan laajemmin Itä-Aasian maita. Joo, ja kuten tässä hyvin sanotaan, että nykyään Kiina lasketaan poliittiseksi, taloudelliseksi ja sotilaalliseksi suurvallaksi. Ja myöskin ydinaseita Kiinalta löytyy. Ja kun sitten, kuten tässä Viltsumäen kirjoitti, että jos Kiina hajoaa kommunismista ja muuttuu Kiinan federaatioksi, niin jos lähdetään ajattelemaan, että jos kerran 78 eteenpäin alettiin liberalisoida Kiinan talouselämää ja sitä kautta Kiinasta on tullut yksi maailman talousjättiläisiä. Se oli muistaakseni niin, että Kiina on tällä hetkellä, että Kiinalla on maailman toiseksi suurin valtion talous heti Yhdysvaltain jälkeen. Ja Japani, tuo lähinaapuri, on sitten kolmantena, eikä Etelä-Korea ole myöskään kauhean kaukana. Niin, jos aletaankin miettimään, että tuosta olisikin lähtenyt leviämään tuommoinen laajempi ilmiö, että sitten jo vuodesta 78 eteenpäin olisi alkanut ihan tosti kommunistipuolueen yksinvallan hallinnon raamit hajoilemaan, niin ja sitten olisi alkanut tapahtumaan sellaistakin hajoamista, joita tapahtui siis entisen Neuvostoliiton kohdalla, kuten me muistetaan, että kun täällä Kiinalla oli kommunismin päivinä runsaasti maarajaa Neuvostoliitto-nimisen kommunistisen supervallan kanssa, niin sitten tänä päivänä entisen Neuvostoliittoon kuuluneita nykyisiä itsenäisiä maita on yli 10 kappaletta. Ja sitten kun moni ei sitä tajuakaan, että Kiina, siis nykyinen kansan tasavalta Kiina, on hyvin, hyvin monenkirjava väestöltään. Kun tässä sanotaan tässä väestökohdalla, että valtaosa 91,5% Kiinan kansalaisista on han-kiinalaisia. Loppu 8,5% eli noin yli 90 miljoonaa ihmistä edustaa noin 55 etnistä vähemmistöä. Etniset vähemmistöt nauttivat tiettyistä etuuksista, esimerkiksi yhden lapsen politiikka ei sido kaikkia vähemmistökansoja, ja nykyään Kiinalla ei edes ole näitä yhden lapsen politiikkaa, muistaakseni kahden lapsen politiikka. No, se nyt ei ole tämän videon pääaihe, mutta se on vaan se, että kun katsotaan tätä kyseistä karttaa, että kun kaikkiaan siis Kiinassa on 56 virallisesti tunnustettua kansallisuutta,
jossa sitten 55 on vähemmistökansoja, eli ne han-kiinalaiset on enemmistöryhmä, niin tai todellakaan on aina vaikea aina muistaakaan, että katsoo tätä karttaa tässä, ja johon on myöskin varmaan kiinalaisten itsensä ainakin varmasti vaikuttama kartta, kun tässä on Taiwan tässä näin, eli kautta Kiinan tasavalta, joka siis on monella tapaa kyllä itsenäinen valtio, mutta Kiinan, tämä Kiina tunnustaa, että katsoi, että tämä saari kuuluu edelleen heille. Niin katsotaan yleisesti tätä karttaa muuten, niin huomataan, että tässä on hyvin monenlaisia etnisiä ryhmiä löytyy tästä. Ja kun lähdetään täältä, kun tässä on näitä han-kiinalaisia tässä alueella paljolti, ja tonne asti noin, niin tämä pohjoisosassa mennään jo hyvin mielenkiintoiseen puoleen, että tässä näkyy, on mongolialaisia, etnisiä mongolia. Ja kun katsotaan, no nämä tilastot ei ole mitään kauhean tuoreita, on 2000 ja 2010, eli aika, ei kovin tuoreita tilastoja, mutta huomataan kumminkin se, että esimerkiksi näitä etnisesti mongoleja on enemmän nimenomaan Kiinassa kuin itse Mongolian tasavallassa. Ja sitten jos aletaan fundeeraamaan sitä, että kun tässä tämä Sisä-Mongolian autonominen alue, jolla on siis maarajaa Mongolian ja myöskin hieman Venäjän kanssa, niin että jos Kiinassa olisikin lähtenyt liikkeelle 78 eteenpäin semmoinen prosessi, jossa kylläkin tämä Kiina itsenäisenä valtiona ja hallintoyksikkönä säilyisi olemassa, eikä koki samanlaista hajoamista niin kuin Neuvostoliitto koki omalla kohdalla, ettei Neuvostoliitto olisi ollut olemassa, ei ollut olemassa joulukuun 1991 jälkeen yhtään missään päin maailmaa. Niin että kumminkin, että olisi lähtenyt liikkeelle tämmöinen prosessi, että olisi lähtenyt, että tällä Mongolian alueella oltaisiin katsottu, että mehän ollaan todellisuudessa, me ollaan mongolialaisia eikä kiinalaisia, ja tuossa meidän rajan takana on maa, jossa asuu siis käytännössä näin suomalaisittain sanottuna meidän heimoveliä, eli kyse on tästä Mongolian tasavallasta, joka tosin oli sikäli jännä, että vaikka tämä Mongolian tasavalta oli yksi maailman ensimmäisistä kommunistisista valtioista, siis noin nimellisesti, niin se oli, vaikka Mongolia kulttuuriltaan ja tavoiltaan on enemmän selvästi Kiinan kaltainen kuin Venäjän kaltainen, niin se oli sitten käytännössä varsinkin kylmän sodan vuosina ja no tavallaan ennenkin sitä, niin Neuvostoliiton etupiirissä, eli toisin sanoen niin vähän niin kuin satelliittivaltio. Ja se oli käytännössä Neuvostoliitto vähän niin kuin tuki Mongolian olemassaoloa itsenäisenä valtiona Kiinan uhkaa vastaan, vaikka sitten vuosikymmenten kuluessa niin Mongolian ja Kiinan välit alkoi vähän niin kuin paranemaan, niin siltikin huolimatta, niin, tai siitä johtuen, niin tämä Mongolian, tai siis nykyinen, tietenkin tämä nykyinen Mongolia ylipäätään olemassa itsenäisenä tasavallan muotoisena maana. Että jos tällaista aivan viimeistään sitten 80-luvun lopulla Ysärin taitteessa, kun alkoi sitten Neuvostoliitto hajoilemaan iitoksistaan, niin Kiinassa olisi alkanut samanlainen hajoaminen, niin se olisi ollut tietenkin hyvin dramaattista tietenkin, mutta ei sekään nyt ihan sula mahdottomuus olisi ehkä ollutkaan, että sitten useat miljoonat Kiinan puolella asuvat mongolialaiset olisi yhdistynyt sitten Mongolian kansantasavallasta pelkäksi Mongolian tasavallaksi, niin tätä siinä maassa asuvien Mongolien kanssa.
Niin sitten yksi sellainen piirre, mikä on hyvin Kiinan kohdalla hyvin kiistanalainen, on täällä, kun katsotaan, niin täällä alueella, missä tätä vähän kirkkaan, hieman kirkkaan keltaisempaa näkyy, missä on tämä kaupunki Lhasa näkyy tässä vieläpä, zoomasin oikein tarkalleen, niin näitä tiibettiläisiä asuu, kun itse asiassa kun mietitään, että kun tässäkin sanotaan, että Tiibetillä on pitkä historia ja se on ollut vuoroin itsenäinen ja vuoroin valloitettu. Kiina miehitti Tiibetin 1950-luvun alussa, minkä jälkeen Keski-Tiibetissä tuli Tiibetin autonominen alue ja yksi Kiinan 27 maakunnasta. Ja sitten kun mietit tätä kuuluisaa Dalai Lamaa, niin hänhän on sen takia täällä Intiassa niin maanpaossa, kun hän vastustaa tätä Kiinan hallintoa Tiibetin läisten kohdalla. Ja täällä on, tässä onkin tämä Dalai Lama, Tenzin Gyatso. No, eli no kumminkin Dalai Lama kumminkin. Niin sitten jos aletaan miettimään, että se olisi ollut varmaan ehkä aavistuksen vielä dramaattisempaa, sen jälkeen verrattuna siihen, että mongolialaiset tässä Kiinan ja Mongolian ja myöskin Neuvostoliiton kautta Venäjän rajaseudulla olisi alkanut vaatimaan tällaista separatistista toimintaa, että halutaan sulautua saman lipun alle, Kiinan, tai siis Kiinan lipun alta Mongolian lipun alle. Niin, mutta sitten kun mietitään, että kun tänäkin päivänä tiibetiläisten ja kiinalaisten välit ihan etnisten ryhmien välillä on hyvin, hyvin kitkaiset, niin se olisi aiheuttanut hyvin monenlaisia jännitteitä ja ehkä jopa sisällissotia. Ja vaikka jos verrataan vaikka mitä Neuvostoliitossa tapahtui, että sielläkin oli Neuvostoliiton hajoamisen yhteydessä oli tällaisia käytännössä niin kuin sisällissodan tapaisia konflikteja, oli Liettuassa ja oli sitten myös Kaukasuksen alueella, niin sitten ehkä Kiinan tapauksessa ne olisi voinut ryöpsähtää vielä hurjemmiksi, kun siellä olisi ollut lukumääräisesti enemmän porukkaa vähän niin barrikaadeilla. Ja jos palataan tähän videon, että Wiltsubenin ehdotukseen, että jos Kiina hajoaa kommunismista ja muuttuu Kiinan federaatioksi, niin ehkäpä sitten voisin kuvitella, että sitten ehkä tässä vaihtoehtoisessa aikajanassa niin kun Kiina alkaa niin hajoilemaan liitoksista, niin ehkä se jonkinlainen liittovaltiomalli on se, millä yritetään sitten pitää niin kommunismin jälkeistä Kiinaa niin hallussa, että vaikka kun katsotaan tätä aluetta, missä asuu näitä han-kiinalaisia, niin vaikka niitä on lukumääräisesti hyvin paljon, niin tämä Tiibetin alue, tai tämä alue, missä tämä tiibettiläisiä asuu, on hyvin iso osa nykyisen Kiinan pinta-alasta, niin Kiina ei varmasti kovin helppoa juuri tätä aluetta pidä, tai ei halua niin vaan pestää käsistään, koska mä oon katsonut aikanaan semmoisen videon liittyen Kiinan maantieteeseen ja siihen, kuinka se on myöskin vähän kuin Kiinalle osittain siunaus, mutta myöskin kirous, niin mä oon muistaakseni siinä videossa sanottiin jotakuinkin näin päin, että jos Tiibettiä ei Kiina hallitsisi, niin Intia hallitsisi, ja sen takia Kiinan ja Intian, jotka on vieläpä kaksi maailman väkirikkainta valtiota, niin niiden välit ei ole kovinkaan hyvät, niin sen takia tämä Tiibetin hallussapito niin on hyvin, hyvin tärkeä senkin takia. Ja sitten lisäksi se, että myöskin täältä virtaa tärkeitä vesistöjä täältä lännestä itäänpäin, jotka on tärkeitä jo pelkästään Kiinan elinkeinoelämälle.
Ja sitten, sitten yksi muuten kanssa ne piirre, mitä mä olen tässä tutkailen näitä ryhmittymiä, niin yksi, mikä on aika iso ryhmä sen lisäksi, että esimerkiksi tässä puhutaan näistä kasakeista, joita siis kanssa on täällä länsiosissa. Kiinaa ei kylläkään kauhean suuria määriä, että he ei välttämättä sellaista haluaisi, kovin suuria määriä on. Niitä olisi, jotka haluaisivat vaikka tuolla 91 itsenäistyneeseen Kazakstaniin liittyä. Niin sitten, mutta yksi, mikä täällä mainitaan, on monille, varsinkin viime vuonna, paljon esillä maailman mediassa ollut etninen ryhmä, eli korealaiset. Kun viime vuonna oli tätä, mitä Squid Gameia ja näitä K-pop-artisteja, monia menestyneitä sellaisia, BTS ynnä muuta, niin täällä tänäkin päivänä niin Kiinan, täällä Kiinassa, täällä Korean, niin käytännössä siis Kiinan ja Pohjois-Korean rajaseudulla asustelee hieman yli 2 miljoonaa etnistä korealaista. Niin mä äsken puhuin siitä, että jos se, että mongolialaiset olisi päättänyt kasarin ysärin vaihteessa viimeistään ilmoittaneet, että me halutaan liittyä Mongoliaan kansantasavallasta pelkäksi tasavallaksi muuttuneen sellaiseen, ja sitten, ja se olisi ollut ainakin jossain määrin hankala juttu, niin, ja sitten Tiibet olisi ollut vielä hankalampi juttu, niin sitten tämä Korea on kyllä sitten hankala juttu, vielä hankalampi juttu oikeastaan potenssiin 1000 suorastaan, kuin mitään sitä, että kun varsinkin tänä päivänä tai viime vuosina Kiina on ollut niitä ani harvoja Pohjois-Korean tukijoita, ei vaan pelkästään poliittisesti ja diplomaattisesti, vaan ja pelkästään ihan taloudellisesti. Niin sitten, että kun sitä on yksi syy, että miksi ylipäätään korjoitten jako pohjoisiin ja etelään on edelleen olemassa, niin siihen ei liity aivan pelkästään sitä, että ei haluta tällaista, että Pohjois-Korea pistäisi oikein kunnolla ranttaliksi ydinaseittensa avulla, vaan sitä, että kun katsotaan tätä karttaa jälleen, joka on ollut jo tässä videossa paljon esillä, että kun tässä, että jos kuvitellaan, että tässä olisi tämä, että jos tässä rajaseudulla olisikin yksi yhtenäinen Korea, siis toisin sanoen, että Pohjois-Korea laajenisi pohjoiseen Kiinan rajalle, niin sitten sen lisäksi, että Kiina ei todellakaan halua yhdysvaltalaisia sotilaita maansa rajoille, kirjaimelliselle maarajalle siis. Niin sen lisäksi, kun täällä rajan toisella puolella asuu ainakin hieman yli 2 miljoonaa etnistä, siis korean kielistä, Kiinan kansalaista, niin sekin saattaisi herättää tällaista korealaista kansallismielisyyttä ylitseen valtiollisten rajojen, niin sitten sekin olisi hyvin erittäin hankala tapaus Kiinalle, kun se tähän kun verrattuna Tiibettiin ja vaikka tiibettiläisiin ja mongolialaisiin, niitä koreoiden kanssa on niin paljon vielä vahvempia tällaisia ulkopoliittisia ja kautta diplomaattisia hankaluuksia, joiden kanssa niin Kiinan keskushallinto ei haluaisi oikein missään skenaariossa lähteä säätämään oikein mitään sellaista, joka voisi aiheuttaa jopa suorastaan kolmannen maailman sodan. Näin se on. Ja kun kerran Viltsumäen sanoo tässä, että Kiina muuttuisi federaatioksi, niin kyllä se käytännössä ehkä tämmöinen, jos miettii jotain federaatiotakin on monenlaista, eli tätä liittovaltiomallia, niin ehkä sitten
että jos kävisikin niin, että Kiina lähtisi hajoilemaan viimeistään Ysärin alkupuolella samalla tavalla kuin Neuvostoliitto lähtisi hajoilemaan, voi syntynyt, kun Neuvostoliiton kohdalla syntyi lukuisia itsenäisiä valtioita ja Kiinan kohdalla että siitäkin saattaisi jopa tapahtuakin, tai ainakin sitä, että just semmoista, niin kuin olen puhunut monesti jo tässä, että miljoonissa laskettavat etniset mongolialaiset haluaisi liittää nämä alueet tai heidän elinalueensa itsenäiseen Mongolian tasavaltaan. Niin se on hyvin, niin se semmoinen skenaario, sellaisessa skenaariossa ehkä Kiina yrittäisi jollekin federaatio, tällaisella vähän niin kuin kulttuuriautonomian ja federaation yhdistelmällä pitää hommia, pitää vähän niin kuin hommaa kontrollissa, vaikka sitten olisi tämän, ainakin sitten tietenkin nimellisesti olisi kommunistisen puolueen niin yksi valta hävinnyt olemassaolosta, niin kuin kävi Neuvostoliiton kommunistisen puolueen yksinvallalle valtiollisten rajojen toisella puolella. Ja sitten yksi, mitä muuten kanssa on tärkeä miettiä, vaikka kyse ei ole ehkä niin vahvasta etnisistä eroista, on se, että kun tässä, että niin voi oloiden nolos, tai ei nyt ikään nolos, kun en ole halunnut, ehkä niin, jos ihmettelette muuten, että miksi en puhunut näistä taivaallisen rauhan auki ja mielenosoituksista, niin mä näen niistä kuvamateriaalia niistä vaikka paljonkin netissä ja TV:ssä, eikä se mitään kauhean mukavaa katsottavaa ollut, niin en sitä halunnut tässä niinkään esille tuoda. Ja tässäkin kun näette, että jos tässä nyt näette, miltä ihan Kiina oikeasti näytti vuonna 1991, jolloin Neuvostoliitto romahti, niin, sorry, niin sitten, no, monet asiat Kiinassa, jotkin asiat olisi Kiinassa pysynyt, perinteinen kulttuuri ja muut sellaiset olisi pysynyt olemassa, vaikka sitten kommunistipuolueen yksinvalta olisi hajonnut, sitten, niin kuin Neuvostoliitossa kävi. Mutta sen sanon vaan näistä taivaallisen rauhan aukion mielenosoituksista kautta, mitä Tiananmenillä tapahtui, niin ehkä tässä voisi kuvitella, että ehkä nämä tapahtumat olisi aiheuttanut semmoisen vähän niin kuin lumipalloefektin, että siitä eteenpäin olisi lähtenyt ja tutti raamit hajoilemaan. Ja sitten päästään vähän niin kuin eteenpäin, puhun näistä muista etnisistä ryhmistä, niin esimerkiksi kun nostetaan esille nämä kaksi tällaista erityishallintoaluetta, jos Hongkong ja Macau, ja tässä esillä on tämä Hongkong monille tuttu matkailukohde, ja jos ei ole matkailukohde, niin ainakin nimi Hongkong tuo monille suomalaisille mieleen toissa vuonna Rusta nimiseksi muuttuneen Hongkong kauppaketjun. Itsekin tuli aikanaan Hongkongissa käytyä. Niin ajatellaan sitä, että kun tämä Hongkong itse luovutettiin isolta Britannialta Kiinalle vuonna 1997, niin sitten ajatellaan näin, että jos sitten vuonna 1991 eteenpäin olisi ollut tilanne se viimeistään siis, että Kiina olisi kommunistipuolueen yksivalta olisi romahtanut ja tilalle olisi tullut jotain tällaista nimellisesti siis ei-kommunistista, mitä
kulttuuriautonomian ja federaation yhdistelmää, jotain sellaista, ei nyt ehkä aavistukseen, vähän samantyyppistä, mitä Yhdysvalloissa on esimerkiksi. Tosin pitää muistaa, että Kiinassa tuommoinen federaatio tai liittovaltiomalli ei ole kauhean yleinen valtiohallinnon muoto, koska Kiina on aina ollut kovin tämmöinen keskusjohtoinen valtio ideologiasta riippumatta. Oli sitten jotain keisarivaltaa, Maon aikaista kommunismia tai mitä tahansa onkaan sitten tämä nykypäivän Kiinan toiminta, niin sitten, että sellaisessa vaihtoehtoisessa aikajanassa, jossa sitten vähän niin kuin tämän kuvan tapaista Kiinaa, tällaisia osavaltioita tapaisia hallintoalueita olisi syntynyt, niin siitäkin huolimatta, kun tässä muuten kerrotaan tästä Kiinan ja Hongkongin välisistä neuvotteluista, että Kiina ja Britannia aloittivat vuodesta 1982 viralliset neuvottelut Hongkongin luovuttamista Kiinalle. Kiinan ja Britannian 19. joulukuuta 1984 antaman yhteisjulistuksen mukaan siirtokunnan sovittiin muuttuvan Kiinan erityishallintoalueeksi 1. heinäkuuta 1997, jolloin uusien territorioiden vuokrasopimus umpeutui. Yhteisjulistuksen mukaan Hongkongissa noudatetaan yksi maa kaksi järjestelyä, jonka kansan tasavalta alun perin suunnitteli Taiwanin varalle. Sopimus tarjosi Hongkongille autonomian kaikissa asioissa ulkopolitiikka ja puolustusta lukuun ottamatta. Niin, jos uvitellaan, että no, eli joulukuussa 84 on sovittu, että vajaan 13 vuoden päästä sitten niin on vähän niin kuin vaihtuu Hongkongin lippu Union Jackin tapaisesta tuollaiseen punavalkoiseen, niin vaikka sitten alkaa miettimään, että mitä jos tuossa aikavälillä, niin 90-luvun puolenvälin tultaessa niin olisi ihan tuntti kansantasavalta lakannut Kiinassa kautta kommunistipuolueen yksivalta, niin olisiko sitten Britanniassa sitten ajateltu, että ei viitti oikein nyt on, että Kiinassa on niin kovat mullistukset menossa, että vähän niin kuin Neuvostoliiton itä-aasialainen versio on menossa tuolla päin maailmaa, että ei annetaan vähän jatkoaikaa tulle Hongkongin siirrolle kiinalaisille. No, se on toki hyvin mahdollista sekin, mutta sekin on hyvä muistaa, että vaikka sitten 90-luvun alkupuolella Kiinassa olisi ollut levottomuuksia, olisi tullut kaikenlaista rähinää ja mähinää, niin etnisesti mongolialaisten ja tiibettiläisten ja korealaisten ynnä muiden ja niin sanotusti enemmistöryhmän han-kiinalaisten välillä, niin ehkäpä sitten 97, kun kerran oltiin sovittu, että 1. heinäkuuta 1997, niin valta Hongkongissa vaihtuu ja tulee tämä yksi maa, kaksi järjestelmää järjestelyvoimaan Hongkongissa, niin ehkäpä siihen tuohon aikaan mennessä, niin olisi Hongkong päätynyt tuommoisen hyvinkin federaation tapaisen valtion niin alaiseksi erityishallintoalueeksi. Ja sitten myöskin nostetaan vielä esille, niin tämä Macau myöskin, joka oli samantyyppinen lähihistoria Kiinan kanssa, nimittäin niin sitten tässä mainitaan tästä näin, että Portugalin neilikka vallankumouksen jälkeen vuonna 1974 maassa nousi valta sosialistit, jotka olivat valmiita palauttamaan alueen Kiinalle.
Kulttuurivallankumouksen pyörteissä oleva Kiina ei kuitenkaan ollut valmis liitokseen, joka pelätti johtavan epäjärjestykseen ja uhkaavan näin lopullista tavoitetta liittää myös Hongkong ja Taiwan Kiinaan. Kiina pyysikin Portugalia pitämään yllä vallinnutta tilannetta. Makaolla toteutettiin joitakin poliittisia uudistuksia, kuten kuvernöörin neuvoa antavan komitean muodostaminen ja vaaliuudistus, jonka myötä paikalliset pääsivät ensi kertaa äänestämään lakia säätävän kokouksen jäsenistä. Uudistusten myötä kommunistien kannattajat saivat entistä enemmän valtaa, mikä teki myös myöhemmän vallansiirron sujuvammaksi. Vallanvaihdos päätettiin toteuttaa vuonna 1999. 20. joulukuuta Makaosta tuli Hongkongin ohella toinen Kiinan kahdesta erityishallintoalueesta. Yksi maan kaksi järjestelmää politiikka mahdollisti kapitalismin harjoittamisen ja takasi alueille huomattavan sisäpoliittisen autonomian. Joo, ja sitten myöskin tämä muuten mielenkiintoista mainita, että kun varsinkin viime vuosina on tämä Hongkong ollut hyvin paljon esillä maailman uutisissa, myöskin Suomen uutisissa, kun siellä on ollut kaikenlaisia mielenosoituksia ja rähinöitä ja Kiinan keskushallinnon valta Hongkongin asioihin on nykyään paljon vahvempaa kuin silloin vielä parikymmentä vuotta sitten, niin mutta sanotaan, että uudistusten vaatiminen on Makaolla ollut sen naapuria Hongkongia ja vähäisempää. Kuitenkin esimerkiksi vuonna 2014 aktivistit järjestivät epävirallisen mielipidemittauksen demokratian lisäämisestä. Turvallisuusjoukot häiritsivät äänestystä, mutta noin 89% yhteensä 9000 äänestäjistä äänesti yleisen äänioikeuden puolesta. Joo, tästä mä en ole kuullutkaan, ja jo yleisesti noin Makaon ja Kiinan keskushallinnon väliset asiat niin on paljon vähemmän ollut esillä uutisissa kuin Hongkongin ja Kiinan väliset asiat. No, toisaalta kun miettii, niin katsoo tätäkin karttaa, niin aika pieni paikka toi Makao on pinta-alaltaan Hongkongin verrattuna, ja on se tosi pienikin, ei edes miljoonaa asukasta ole Makaolla, kun Hongkongilla on yli 7 miljoonaa, siis enemmän kuin Suomella. Mä se jännä. Mutta sitten ajatellaan, että ehkä sitten jos mielenkiintoista ajatella, että sikäli jännä, että jos kun miettii sitä, että minkä takia, niin Portugalin oli ehkä jossain määrin oli helpompaa luopua Makausta Kiinalle kuin Britannian Hongkongista, kun sanotaan, että kun 1974 tapahtui tämä nelikkavallankumous Portugalissa, niin sitten valtaan nousi sosiaaliset, jotka olivat valmiita palauttamaan alueen Kiinalle. Mutta sitten kun oli tämmöinen kulttuurivallankumous, niin Kiina ei ollut valmis tähän liitokseen. Niin että jos kuvitellaan, että vähän niin kuin tuommoinen kulttuurivallankumous 2.0 olisi tapahtunut Kiinassa vai samalla tavalla niin kuin Neuvostoliitossa rajan toisella puolella tapahtui, niin ehkä sekin on saattanut vähän mutkistaa tätä siirtoprosessia Makaon ja Portugalin välillä, mutta kumminkin, niin jossain määrin kyllä uskon, että jos mietitään sitäkin, että tämä Kiinan kulttuurivallankumous tapahtui tulkinnasta riippuen vuosien 1966-1969 tai vuosien 1966-1976 välillä. Niin jos siinä olisi kumminkin kestänyt, no jos lähdetään siellä tulkinnan pohjalta, että se olisi kestänyt vain kolmisen vuotta tuossa kasarin ysärin vaihteessa, tuommoinen vähän kulttuurivallankumous 2.0. Ja kommunistien yksi valta ainakin on nimellisesti pyyhitty kokonaan pois päiväjärjestyksestä Kiinan maassa, niin sitten Kiinan maassa, niin sitten kumminkin sinä olisi sitten olisi ollut sitten,
että kumminkin tuollaisista suurista mullistuksista huolimatta olisi 90-luvun loppuun mennessä, eli sitten ennen vuosituhannen vaihtumista olisi Macau sekä Hong Kong niin palautettu annettu sitten Kiinan hallinnon alaisiksi erityishallintoalueina. Ja niin kuin mä äsken puhuin sitä, että nämä Hong Kong ja Macau ei noin etnisten ryhmien koostumukseltaan eroa kovinkaan paljon, ihan tietysti, no, ei nyt voi sanoa manner-kiinalaisista, mutta siis no, Kiinan kiinalaisista. Niin siltikin niin eroja olisi kumminkin sen verran paljon syntynyt vuosien saatossa hongkongilaisten ja makaolaisten ja kiinalaisten välillä ennen kaikkea. Niin sitten vaikka ennen vuosituhannen vaihdetta, niin Hongkong ja Macau oltaisiin palautettu Kiinalle, joka ei olisi ollutkaan ennen vuosituhannen vaihtumista sittenkään kommunistipuolueen yksinvallassa. Niin siltäkin niin tänäkin päivänä niin varmasti ero niin Kiinan ja Hongkongin ja Macaun välillä olisi hyvin selkeä. Ja näin vahvasti uskon. Sitten yksi muuten haluan vielä nostaa esille semmoisen, sanotaanko hyvin ehkä vielä, no, nämä kaikki on ollut tavallaan enemmän tai vähemmän kiistanalaisia, sanotaanko asioita, kun puhun näistä mongolialaisten ja tiibetiläisten ja korealaisten ja hongkongilaisten ja makaolaisten välisistä suhteista tähän näihin hankinalaisiin, niin yksi, mikä haluan nostaa vielä esille hyvin kiistanalaisen sellaisen, on tämä Taiwanin kautta Formosan saari, joka siis on niin kuin tämmöinen, tästäkin vähän näkyykin, että on tästä, että saarella on kaksi erillistä etnistä ryhmää, on nämä han-kiinalaiset ja sitten on tämä niin kuin Taiwanin alkuperäisasukkaat, tämä onko nämä formosalaisia tai no, kumminkin. Niin sitten tässä näet tämän Taiwanin saarivaltion, joka on siis hieman yli 23 miljoonaa asukasta käsittävä valtio, jonka suhde tälläkin hetkellä vuonna 2022 on hyvin sangen, sanotaanko jännitteinen. Siinähän oli viime vuoden lopullahan oli Kiinan kansantasavallan ilmavoimien koneita lenteli tuolla vähän kuin Taiwanin ilmatilassa, jos mä oikein en väärin muista. Niin sitten se herätti vähän jännitteitä tuolla täällä Itä-Aasiassa päin. Että jos lähdetään, niin ja sitten kun tässä näette niin tätä historiaa, niin joka on aika lyhyt, mutta sangen tapahtuma rikas, että sanotaan näin, että nationalistipuolue Kuomintang on ollut esillä muutamissa videoissa. Hallitsi Kiinaa vielä muutamia vuosia toisen maailmansodan jälkeen, mutta maassa valitsi sisällissota. Vuonna 1949 kommunistit tulivat valtaan Manner-Kiinassa ja perustivat Kiinan kansantasavallan. Tällöin tasavaltalaiset pakenivat Taiwanin saarelle, jota he edelleen pitävät hallinnassaan. Taiwanissa toiminut Kiinan tasavallan hallitus väittää yhä olevansa koko Kiinan laillinen hallitus, kun taas kansan tasavallan hallitus pitää Taiwania yhtenä, Kiinan yhtenä lääninä ja itseään koko Kiinan, myös Taiwanin laillisena hallituksena. Tässä on aika hyvin monimutkainen keissi, niin kuin nykyään sanotaan. Joo, tämä hyvinkin. Niin, tässäkin muuten näkyy, että vaikka sitä Taiwanin saarella sijaitseva Taipei on siis käytännössä siis hallinnollisesti
niin kuin sanotaan, hallinnollisesti Taiwanin pääkaupunki, niin virallisesti pidetään näköjään, niin tämäkin oli mulle aika uusi asia itse asiassa, että tänäkin päivänä niin Nanjingia pidetään Kiinan tasavallan puolella, mukaan Kiinan oikeana, ja niin kuin Kiinan oikeana pääkaupunkina. On kyllä hyvin monimutkaista. Ja tämäkin on muuten. Tämänkin mä oon huomannut viime aikoina oppinut, että virallisesti Taiwan vaatii itselleen alueita 10 muuta valtiota. Tämä ei ole mikään vitsi edes. Siis näin suuri, että käytännössä niin katsotaan, että Kiinan tasavallalle kuuluu käytännössä koko nykyinen siis kansantasavallan Kiina, kuin myös nykyinen Mongolia. Ja, joo, siis. Joo. Joo. No, mutta kumminkin mennään siihen vaihtoehtoiseen aikajanaan, että jos kuvitellaan, että Ysärin vaihteessa on syntynyt Kiinassa tämmöinen niin kuin kulttuurivallankumous 2.0, että olisi lähtenyt kaikenlaista separatismia ja tällaista itsenäisyysliikehdintää että liikkeelle, että halutaankin erottautua hankinalaisten vallan alta ja niiden on syyttyä kaikenlaista likasta ja vielä likaisempaa asiaa, siis puhun siis ihan suoranaisesta sodankäynnistä jopa niin. Tämä Taiwanin keissi, se vasta asia pistää monimutkaiseksi, että kun kerran muistetaan se, että koko tämän nykyisen Taiwanin kautta, siis Kiinan tasavallan valtion olemassaolo perustuu siihen ajatukseen, että kun 49 kommunistit on noussut valtaan Manner-Kiinassa, niin täällä Taiwanin saarella on sitten heidän mukaansa ainoa oikea Kiinan tasavallan hallitus. Niin sitten jos ajatellaan, että koko tämän niin kuin Taipanin saarivaltion olemassaolon perusta, eli se, että Mannermaalla on kommunistit hallussa, ne olisikin hävinnyt samantyyppisissä hengessä kuin Neuvostoliitossa tapahtui Ysärin vaihteessa, ja kommunistien yksinvalta olisi lähtenyt murenemaan, niin olisiko sitten tilanne se, että jopa että sitten Taiwanin puolelta oltaisiin sanottu tänne Manner-puolelle, että teillä ei ole enää kommunistit vallassa, että me katsotaan olevamme edelleen ainoa oikea Kiina hallituksineen päivineen, että mitäs on, että laitetaanko sinivalko-punainen lippu taas salkoon täällä Mannermaalla monen vuosikymmenen tapahtumat olematta olemisen jälkeen. No, tämä onkin hyvin mielenkiintoista ajatella näin. No, yhtään. No, on vaikea nyt lähteä sanomaan, että on sekin toki mahdollista. Mutta sitten jos muistetaan vielä tämäkin asia, että Taiwan vaatii koko tätä aluetta, siis kaikkia, mukaan lukien tätä Mongolian aluetta itselleen, niin ehkä sitten tässä vaihtoehtoisessa aikajanassa niin olisi lähtenyt asiat niin sillatti etenemään, että tyyliin niin Kuomintangin kannattajien puolelta oltaisiin todettu, että ei, Mongolia on sittenkin itsenäinen valtio. Ja that's it. Joo. Mutta joo. Tässä olikin kyllä, tässä oltiin ihanusti monta kertaa käyttänyt sanonta jännen äärellä, niin tämä jakso ei tehnyt, tämä video ei tehnyt todellakaan mitään poikkeusta. Että jos, että on sitä hyvä, kun kerran tämän yksi tämän videon isompia, tärkeimpiä pointteja on se, että vaikka Kiina onkin monin paikoin hyvin tämmöinen homogeeninen valtio, ja
ja sitä monin paikoin onkin, noin väestön puolesta, niin täällä on kuitenkin monia, ja no, oliko ne yli 90 miljoonaa, niin ei, siis ei ihan kiinalaista, eli johonkin muuhun etniseen kautta kielelliseen ryhmään kuuluvaa, niin että jos täällä alueella olisi lähtenyt kasarin, ysärin puolivälissä, niin olisi raamit natisemaan liitoksista, niin kuin Neuvostoliitossa ihan oikeasti tapahtui. Oli monenlaista rähinä ja mähinää etnisten ryhmien välillä, oli sekä kiinalaisia, tai siis venäläisiä vastaan, tai välillä ei ollut, oli vielä niin, ettei venäläisten kanssa edes väännetty kättä, siis noin sotilaallisen toiminnan kautta. Niin se, tästä on olla seurauksena kyllä monenlaista hyvinkin monimutkaista keissiä monissa osissa tätä valtavaa aluetta, alkaen aina lännestä itään ja pohjoisesta etelään ja myöskin vähän tänne mannermaitten ulkopuolelle. Joo, no. Tämä on kyllä hyvin, hyvin mielenkiintoista ajatella, että kun kerran tämä Iltsumäen ehdotti hyvin mielenkiintoisesti, että Kiina hajoaa kommunismista ja muuttuu Kiinan federaatioksi, niin sellaisen syntyminen olisi kyllä hyvin ollut mahdollista, mutta kun siinä on niin monia suuria tekijöitä, tai niin kuin monia muuttujia, niin kuin sanotaan, että se on seurauksena semmoinen todellisuus tänä päivänä alkuvuodesta 2022, että varsinkin nämä valtioiset rajat ei ainakaan olisi olemassa, mutta sitten tietää, että miltä nämä sitten, että miltä vaikkapa joku, miten suuri maa tämä Mongolia esimerkiksi olisi pinta-alalta ja väkiluvultaan, ja että minkälainen on sitten tilanne tuolla Koreaniemimaalla. Siitä on sitten vaikka minkälaista rähinää todellakin, ja miten sitten tiibettiläiset ja myöskin Hongkongin ja Makaon ja Taiwanin kysymykset, niin joo, tämä skenaario oli todellista aivojumppaa ja aivot sai todellakin hikoilla. Kyllä, näin se on. Mutta kiitoksia Piltsumäen jälleen kerran oikein todella mielenkiintoisia ja aivonystyröitä todellakin voimille suorastaan jopa äärirajoille vienestä videon aiheen ehdotuksesta, että tässä oli kyllä oli tässä videossa oli kyllä hyvin paljon monenlaisia aiheita, joita tuli käsiteltyä. Eli lyhyesti sanottuna Kiina olisi voinut hyvinkin muuttua kasarin ysärin vaihteessa nimellisesti kommunistipuolueen johtamasta yksipuoluevaltiostumiseksi federaatioksi, eli liittovaltion tapaiseksi, mutta on sitten hyvin vaikea lähteä kunnolla miettimään tai ihan tarkkoja mahdollisia vuosilukuja ja kuukausia, milloin sellaista olisi voinut tapahtuu ja miltä tarkalleen sitten Kiinan valtiolliset rajat näyttäisi, ja puhumattakaan mikä olisi sitten niin kuin tämän uudenlaisen Kiinan pääkaupunki vuosituhanteen vaihteen läheisyydessä. Kiitoksia vielä kerran Viltsimäri, ja aivan varmasti
jossain vaiheessa niin jatkan tai työstän. Niin vaikka kun on täältä, olet aiemminkin mulle laittanut ehdotusta tulemahan, niin ja myöskin jatkossakin, niin sulta niin sulta tuleita ehdotuksia laitan täyteen toteen videon muodossa. Oh, näin se. Näin sitä laitettiin kerrassaan tapahtumarikas ja tapahtuma- ja sisältörikas video pakettiin. Ja tässä tulee taas vaihteeksi omalla naamallani esille ja sanotaanko näin, että oli hyvin mielenkiintoista asiaa. Mielenkiintoista asiaa on, käsittelin ja tuo Kiina on kyllä maana ja kulttuurina todella, todella mielenkiintoinen ja helposin asioista pysyä kärryillä, kun se on melkeinpä päivittäin esillä maailman uutisotsikoissa ja tulee olemaan sitä pelkästään ensi kuussa hyvin paljon, kun siellä on Pekingin talviolympialaiset. Siellä riittää kyllä ihmeteltävä ja katseltavaa oikein suurissa määrin olympiaurheilun kohdalla. Joo, ja kukapa tietää, että ehkä myös kun laitan tulemaan jotain kiinaisesta videota jatkossakin, mutta tässä on tullut kyllä mulle viime aikoina sen verran monenlaisia videon aiheen ehdotuksia ja itsekin olen suunnitellut kaikenlaista mielenkiintoista, niin saapa nähdä, niin milloin ehdin jälleen Kiina nimistä maata käsitellä. Joo, mutta eipä tässä mitään, että otin tästä vähän pepsiä ja sipsukkaa. Hyvä on. Pudista, mutta hyvä. Niin. Mutta sitten, mutta oli miten oli, niin saatan ehkä tässä loppuviikossa toisinkin videon laittaa ehkä jotain vaikka pikkasen kevyempää asiaa käsittelisin. Mutta ei tässä kommempia kuin oikein mukavaa tämän vuoden ensimmäisen kokonaisen viikon jatkoa ja tupetellaan jatkossakin oikein kivasti julkaistava materiaali sisällöstä riippumatta. Moikka, moi ja vielä kerran teille kaikille ja pitäkää ittenne kondiksessa. Hei hei. Hei hei. Hei hei ja kiitoksia oikein paljon, kun olitte onlineissa. Joo. Oi, stoppaile.